Nemonen ja Ylimysten aitioissa suuret summat vaihtoivat omistajaa joka kilpailun kohdalla. Kuningatar oli tottunut peluri, valmis voittamaan tai häviämään kokonaisen omaisuuden yhden ainoan tikarin heiton perusteella. Voittaessaan hän hymyili ja hymyili myös hävitessään. Mutta ihmiset tiesivät, että ne kilpailijat, joiden kohdalla Nemone säännöllisesti vuoden varrella voitti vetonsa, saivat kuninkaallisia lahjoja. Mutta ne, jotka jatkuvasti aiheuttivat häviön, usein häipyivät tietymättömiin. Kun vähäisimmät urheilulajit oli päästy loppuun, alkoivat kilpa-ajot. Niistä lyötiin päivän huimimmat vedot, ja sekä miehet että naiset olivat kuin hulluja ylyttäessään suosikkiajajansa, taputtaessaan käsiään voittajalle tai haukkuessaan onnetonta häviäjää. Joka erässä kilpaili kaksi ajajaa. Matka oli aina sama, kerran areenan ympäri, sillä leijonat eivät jaksa pitää vauhtia yllä pitkää matkaa. Joka kilpailun jälkeen voittaja sai kuningattarelta viirin, mutta häviäjä ajoi luiskaa ylös ja pois stadionilta niiden pilkkahuutojen saattamana, jotka olivat sijoittaneet rahansa häneen. Sitten taas kaksi kilpaili jälleen ja viimeisen parin lopetettua voittajat kilpailivat uusissa erissä. Näin kilpailijat vähenivät, kunnes oli jäljellä kaksi eränsä voittajaa. Tämä oli sitten päivän huipputapaus, ja meteli ja vedonlyönti ylittivät kaiken aikaisemman. Loppukilpailun voittaja julistettiin päivän mestariksi, ja Nemone itse lahjoitti hänelle kultaisen kypärän. Nekin, jotka olivat lyöneet vetoa hänen kilpailijansa puolesta ja menettäneet rahansa, liittivät äänensä suosion osoituksiin, jotka meluava joukko kohdisti häneen, kun hän ylpeänä ajoi ympäri areenaa ja poistui kuningattaren kaaren alitse luiskaa ylös, kultainen kypärä uljaasti auringossa välkkyen. Nyt ihmiset saavat jotakin näkemisen arvoista, sanoi Fobeng kovalla äänellä. Sitä he ovat odottaneet, eivätkä he tule pettymään. Jos sinulla kaveri on Jumala, rukoile häntä, sillä sinä kuolet kohta. Etkö aiokkaan antaa minun juosta ensiksi ympäri areenaa sinun taka-ajamansi, kysyi Tartsan. 9. luku. Kuolema, kuolema. Parikymmentä orjaa siivosi ahkerasti areenaa leijonain vetämien vaunujen jäljiltä. Katsojat nousivat seisomaan ja venyttelivät itseään. Ylimykset vaeltelivat aitiosta toiseen ystäviään tervehtimään. Miehet ja naiset selvittelivät entisiä vedonlyöntäjään ja tekivät uusia. Äänten sorina kietoi stadionin yhtenä valtavana epäsointuna. Oli väliaika ohjelmassa. Tartsan oli tyytymätön. Väkijoukot ärsyttivät hänen hermojaan. Ihmisten äänet olivat hänelle vastenmielisiä. Hän katseli näkymää puoleksi suljetuin silmin. Hän oli sillä hetkellä vihollisiaan katseleva villipeto. Fobeg leuhki edelleen kovalla äänellä, jonka ainakin taistelijoiden pengermän yläpuolella istuva kuulijakunta aivan selvästi kuuli. Temppelin vartijan käyttäytyminen oli kaikkea muuta kuin rauhoittavaa viidakon valtiaalle. Mutta hän ei millään lailla ilmaissut kuulevansa Fobegin puheita ensimmäisen huomautuksensa jälkeen. Vedonlyöntisummat nousivat jo korkealle tästä päivän viimeisestä ottelusta, vaikka vain pieni osa yleisöstä näki tarpeeksi hyvin nämä kaksi kilpailijaa voidakseen vertailla heitä. Fobeg oli kuitenkin tuttu maineeltaan ja vedonlyöjien suosikki 10-1 vastaan Tartsaniin verrattuna. Kuninkaallisessa aitiossa Nemone nojaili ylellisesti suurella istuimellaan, joka oli puolittain valtaistuin ja puolittain leposohva. Hän oli menettänyt raskaasti päivän kuluessa, mutta ei näyttänyt mitenkään pahaa tuulta. Siitä huolimatta häntä ympäröivät ylimykset tunsivat olonsa epämukavaksi ja toivoivat, että hän voittaisi tässä viimeisessä erässä. Jokainen heistä oli päättänyt lyödä lujasti vetoa Nemonen kanssa oudosta villistä miehestä, niin että kuningatar voittaisi takaisin kaiken, mitä oli hävinnyt heille aikaisemmissa kilpailuissa. He olivat kaikki varmoja, että Nemone löysi vetoa Fobekin puolesta, sillä hänen tapansa oli lyödä korkeita vetoja kaikkien suosikkien puolesta.
Erot varsinkin toivoi hartaasti, että kuningatar voittaisi takaisin, mitä oli hävinnyt Erotille. Jo jonkin aikaa Erot oli ollut hieman epävarma asemastaan hallitsijan suosikkina. Hän oli ehkä aavistanut, että hän oli menettämässä sitä hiukan, ja hänellä oli riittävästi kokemusta tietääkseen, että rahan voittaminen Nemonelta merkitsi tavatonta sysäystä alaspäin sille, joka jo oli alkanut liukua. Erot oli siis muiden ylimysten kanssa päättänyt lyömällä vetoa Phobekin puolesta antaa Nemonen voittaa. Mutta he lähettivät orjia yleisön joukkoon sijoittamaan tarpeeksi rahaa Phobekiin niin, että he saisivat takaisin sen, mitä häviäisivät lyömällä vetoa Tartsanin puolesta. Suunnitelma oli huolellisesti laadittu ja pantu näppärästi toimeen. Kun päivä siis olisi mennyt, Nemone olisi vedon voittaja ja niin olisivat hekin, kun heidän menetyksensä korvautuisivat Phobekia tukemalla saaduilla voitoilla, mitkä tavallinen yleisö maksaisi. Tämä iso rahamäärä, mikä äkkiä tarjottiin yleisölle, joka ilmankin piti Phobekia suosikkina, löysi hyvin vähän sellaisia, jotka halusivat lyödä Tartsanista vetoa. Luonnollisena tuloksena oli, että voidakseen sijoittaa ollenkaan rahojaan, heidän oli pakko tarjota valtavia summia, kunnes lopulta vaadittiin 100 drakmaa Phobekin puolesta yhtä Tartsanin drakmaa vastaan. Nyt kajahti torventoitutus. Tartsania ja Phobekia vartioivat sotilaat komensivat heidät alas arenalle ja kuljettivat heidät kertaalleen ympäri, niin että yleisö sai vertailla taistelijoita ja valita suosikkinsa. Kun he sivuttivat kuninkaallisen aition, Nemone kumartui eteenpäin ja tarkasteli puoliksi suljetuin silmin kookasta muukalaista ja tanakkaa katnelaista. Erot, Nemonen suosikki, tarkkaili kuningatartaan. 1000 drakmaa muukalaisen puolesta, hän huusi. Minäkin lyön vetua muukalaisen puolesta, huudahti eräs toinen ylimys innokkaana. Niin minäkin, sanoi Nemone. Erot ja muut ylimykset hämmästyivät. Tämä sekoitti heidän suunnitelmansa täydelleen. Tietenkin he voittaisivat nyt enemmän rahaa, mutta oli turvallisempaa hävitä Nemonelle kuin voittaa häneltä. Sinä menetät rahasi, Erot sanoi Nemonelle. Miksi sitten itse löit vetoa hänen puolestaan? Vedonlyöntisuhde oli niin edullinen, että se houkutteli yrittämään, Erot selitti nopeasti. Mikä se on siis nyt? 100 yhtä vastaan. Arveletko siis, ettei muukalaisella ole edes yhtä mahdollisuutta 100 voittaa? Nemone kysyi leikitellen hajamielisesti tikarinsa kahvalla. Phobek on katnen voimakkain mies, Erot sanoi. Uskon tosiaankin, että muukalaisella ei ole mitään mahdollisuutta häntä vastaan. Mies on käytännöllisesti katsoen jo kuollut. No hyvä. Jos olet sitä mieltä, sinun pitäisi lyödä vetoa Phobekin puolesta, Nemone kuskasi pehmeästi. Aion lyödä 100 000 drakmaa muukalaisen puolesta. Kuinka paljon tahdot siitä, rakas Erot? Tahtoisin, ettei kuningattarini vaarantaisi rahojaan hänen takiaan ollenkaan, Erot sanoi. Olen murheissani, jos rakas kuningattarini häviää. Sinä kyllästytät minua, Erot. Nemone viittasi kärsimättömästi ja kääntyi kysymään muilta ylimyksiltä. Eikö kukaan täällä halua lyödä vetoa minun kanssani? Kaikki olivat heti valmiit. Mahdollisuus voittaa 100 000 drakmaa kuningattarilta sen lisäksi, mitä he voittivat suurelta yleisöltä, oli liian suuri houkutus heidän ahneudelleen. He kerrassaan unohtivat Nemonen mahdollisen vihan suuressa innossaan lyödä vetoa hänen kanssaan nyt, kun hänen päätöstään ei enää voitu muuttaa. Ja muutamassa hetkessä vedot oli lyöty. Hänellä on hieno ruumiin rakenne, Nemone huomautti katse kiintyneenä viidakon valtiaaseen. Ja hän on kookkaampi kuin tuo toinen. Mutta katsopas Phobekin lihaksia, Erot kehotti. Tämä Phobek on tappanut monta ihmistä. Kerrotaan, että hän vääntää heidän niskansa nurin ja katkaisee heidän selkärankansa. Saammepa nähdä, oli kuningattaren ainoa toteamus. Erot ajatteli, ettei hän tosiaan haluaisi olla Phobekin sandaaleissa, sillä jos muukalainen ei tappaisi Phobekia, Nemone varmasti kyllä pitäisi huolen siitä, ettei sellainen mies jäisi kauaksi aikaa henkiin, joka oli riistänyt häneltä 100 000 drakmaa.
Molemmat miehet oli sijoitettu areenalle vähän matkan päähän kuninkaallisesta aitiosta, ja stadionin päällikkö antoi heille ohjeet, jotka olivat äärimmäisen yksinkertaiset. Heidän täytyi pysyä areenan sisäpuolella ja yrittää tappaa toisensa paljain käsin. Kyynärpäiden, polvien, jalkojen ja hampaiden käyttö oli sallittu. Muita sääntöjä ei ollutkaan. Voittaja saisi vapautensa, vaikkakin se oli Nemonen määriteltävissä. Kun torvensoittaja antaa merkin, voitte hyökätä, sanoi stadionin päällikkö. Tous olkoon kanssanne. Tarzan ja Fobeg oli sijoitettu 10 askeleen päähän toisistaan. He seisoivat nyt odottaen merkkiä. Fobeg pullisti rintaansa ja takoi sitä nyrkeillään. Hän taivutteli käsivarsiaan, pullisteli isoja hauislihaksiaan niin, että ne näyttivät suurilta muhkuraisilta palloilta. Sitten hän hyppeli lämmittääkseen säärilihaksiaan. Kaikki huomio oli kohdistunut häneen ja siitä hän oli tavattoman mielissään. Tarzan seisoi hiljaa käsivarret kevyesti ristissä rinnalla, lihakset rentoutuneina. Hän ei näyttänyt olevan ollenkaan tietoinen meluavan väkijoukon eikä edes Fobekin läsnäolosta, mutta itse asiassa hän oli tietoinen kaikesta, mitä hänen ympärillään tapahtui. Hänen silmänsä ja korvansa olivat valppaina. Hän kuulisi ensimmäisenä torven antaman merkin. Tarzan oli valmiina. Tarzan ei välittänyt vähäkään niistä typeristä äänistä, joita hölmöt miesolennot päästivät kurkuistaan. He olivat kerääntyneet tänne katsomaan, kuinka kaksi heidän kaltaistaan olentoa, jotka eivät koskaan olleet tehneet heille mitään pahaa, yrittäisivät tappaa toinen toisensa heidän huvikseen. Tarzan ei välittänyt siitä, mitä he hänestä ajattelivat. Hänen silmissään he eivät olleet edes niiden leijonan kakkaroiden arvoisia, joita orjat olivat laasseet areenalta. Hän ei halunnut tappaa Fobegia, eikä hän halunnut itse tulla tapetuksi. Mutta Fobeg inhotti häntä ja hän olisi mielellään rangaissut tuota miestä naurettavasta itserakkaudestaan. Tarzan ymmärsi, että hänen vastustajansa oli pystyvä mies, eikä olisi helppoa rangaista häntä saamatta itsekin aika lailla selkäänsä. Mutta se ei häntä pelottanut. Hän kyllä pystyisi tappelemaan rampautumisen tai kuoleman rajoille. Hänen katseensa osui kuninkaalliseen aitioon. Se kohtasi Nemonen katseen, ja he jäivät katsomaan toistensa silmiin. Mitkä ihmeelliset silmät kuningattarella olikaan? Niin kauniit, niin syvää tulta heijastavat ja niin salaperäiset. Torvi toitotti ja Tarzanin katse siirtyi nopeasti takaisin Fobegiin. Outo hiljaisuus laskeutui stadionille. Miehet lähestyivät toisiaan. Fobeg pöyhkeellen ja luottavaisena, Tarzan leijonan luontevin joustavin askelin. Lausu rukouksesi, kaveri, huusi temppelin vartija. Aion tappaa sinut, mutta ensiksi leikittelen kanssasi Nemonen huviksi. Fobeg tuli lähemmäksi ja tavoitteli Tarzania. Apinamies antoi hänen tarttua itseään hartioista. Sitten Tarzan pusersi kouransa yhteen ja survaisi äkkiä ja kovalla voimalla Fobegia leuan alle ja samalla työnsi häntä poispäin itsestään. Miehen iso pää retkahti taaksepäin ja hänen valtava ruhonsa perääntyi kymmenkunta askelta ja putosi raskaasti istualleen. Yllättynyt kohahdus nousi katsojakunnasta, ja siihen sekaantui Tarzanin puolesta vetualyneiden riemuhuutoja. Fobeg kompuroi jaloilleen. Hänen naamansa oli raivon vääntämä. Hän oli hetkessä aivan hurjistunut. Karjaisten hän ryntäsi apinamiestä kohti. Armoa ei anneta, hän karjui. Minä tapaan sinut heti. Tapaa, tapaa, huusivat Fobegin kannattajat. Kuolema, kuolema. Näytä meille kuolema. Etkö halua heitellä minua ensin hiukan ympäri, kysyi Tarzan hiljaisella äänellä, hypätessään kevyesti syrjään toisen mielettömän hyökkäyksen tieltä. En, Fobeg karjui kääntyen kömpelösti uuteen hyökkäykseen. Minä tapaan. Tapaan. Tarzan tarttui Fobegin kurkottaviin käsivarsiin, ja salaman nopeasti hänen pronssin ruskea käsivartensa oli kuristunut Fobegin lyhyen kaulan ympäri. Apinamies pyörähti äkkiä ympäri,
kumartui eteenpäin ja paiskasi vastustajansa päänsä yli. Fobek putosi raskaasti areenan hiekalle. Kuninkaallisessa aitiossa Nemone kurkottui eteenpäin, hänen silmänsä leimusivat, hänen povensa kohoili. Erot ja moni muu ylimys tunsivat kouristuksen rinnassaan. Nemone kääntyi kysymään häneltä, tahtoisitko lyödä vielä vähän vetoa Katnen vahvimmasta miehestä? Erot vastasi vaivalloisesti hymyillen, taisteluhan on vasta alkanut. Mutta se on käytännöllisesti katsoen jo ohi, Nemone kiusoitteli. Fobeg nousi nyt tällä kertaa hitaammin ylös. Hän ei syöksynyt hyökkäykseen, vaan lähestyi varovaisesti vastustajansa. Hänen taktiikkansa oli nyt aivan toisenlainen. Hän halusi päästä tarpeeksi lähelle Tartsania saadakseen tästä otteen. Sitä hän juuri halusi. Otetta. Silloin hän tiesi voimansa nujertaa miehen suurella voimallaan. Ehkäpä apinamies aavisti, mitä hänen vastustajallaan oli mielessään. Tai kenties vain sattuma sai hänet leikittelemään Fobekin kanssa ojentamalla tälle vasemman ranteensa. Oli miten oli, Fobek tarttui tilaisuuteen ja yritti ranteesta kiskaista apinamiehen syliinsä. Tartsan astui nopeasti lähemmäksi ja iski oikealla nyrkillään lujasti Fobekin naamaan, tarttui kättään pitelevän Fobekin käden ranteeseen ja jälleen pyörähtäen nopeasti uhrinsa alle paiskasi hänet vielä kerran raskaasti maahan käyttämällä Fobekin käsivartta vipuna ja omaa hartiansa tukipisteenä. Tällä kertaa Fobekin oli vaikeata nousta ollenkaan. Hän pääsi ylös hyvin hitaasti. Apinamies seisoi hänen yläpuolellaan. Veri hyytyi katnelaisen suonissa, kun hän kuuli muukalaisen kurkusta kohoavan hiljaisen petomaisen murinan. Äkkiä Tartsan kumartui, tarttui Fobekiin ja nosti hänet korkealle päänsä päälle. Lähdenkö nyt juoksemaan, Fobek, hän murahti, vai oletko jo liian väsynyt ajamaan minua takaa? Sitten hän paiskasi miehen uudelleen maahan hiukan lähemmäksi kuninkaallista aitiota, jossa Nemone istui jännittyneenä ja hurmaantuneena. Viidakon valtias seurasi kuin leijona saalistaan tätä miestä, joka oli pilkanut häntä ja olisi tappanut hänet. Kahdesti hän nosti miehen ylös ja sinkosi hänet lähemmäksi areenan päätä. Nyt oikukas väkijoukko huusi Tartsanille, että hän tappaisi Fobekin. Fobekin, joka oli Katnen voimakkain mies. Fobekin, joka vääntämällä katkaisi miesten niskat. Jälleen Tartsan tarttui vastustajansa ja piteli häntä päänsä yläpuolella. Fobek pyristeli vastaan heikosti, mutta oli aivan avuton. Tartsan käveli areenan laitaan lähelle kuninkaallista aitiota ja viskasi kokkaan ruhon katsomoon. Pitäkää vahva miehenne, hän sanoi. Tartsan ei häntä tarvitse. Sitten hän käveli pois ja jäi seisomaan luiskan eteen ikään kuin vaatien vapauttaan. Väkijoukko kirkui ja ulvoi niin, että se toi Tartsanin mieleen inhottavimman villeistä eläimistä, vastenmielisen hyenan, ja onneton Fobek heitettiin takaisin areenalle. Tapa hänet, väkijoukko karjui. Nemone kumartui alaspäin aitiostaan. Tapa hänet, Tartsan, hän huusi. Tartsan kohautti vastenmielisyyttä osoittaen olkapäitään ja kääntyi poispäin. Tapa hänet, orja, komensi joku ylimys ylellisestä aitiostaan. En aio tappaa häntä, apinamies vastasi. Nemone nousi seisomaan aitiossaan. Hän oli punastunut ja kiihtynyt. Tartsan, hän huusi ja kun apinamies vilkaisi häneen, miksi et tapa häntä? Minkä takia tappaisin hänet, Tartsan kysyi. Hän ei voi vahingoittaa minua ja minä tapan vain itsepuolustukseksi tai ruokaa saadakseni. En ole ihmissyöjä. Miksi siis tappaisin hänet? Ruhjoutunut, kolhintunut ja avuton Fobek nousi vaivalloisesti jaloilleen ja seisoi horjuen kuin humalainen. Hän kuuli säälimättömän väkijoukon vaativan karjumalla hänen kuolemaansa. Hän näki vastustajansa seisomassa muutaman askeleen päässä luiskan edessä hänestä välittämättä. Heikosti ja kuin etäisyydestä Fobek oli kuullut Tartsanin kieltäytyvän tappamasta häntä. Hän oli kuullut, mutta ei ollut käsittänyt.
Hän odotti tulemansa tapetuksi, sillä sellainen oli tapa ja areenan laki. Hän oli yrittänyt tappaa tuon muukalaisen, eikä olisi antanut hänelle mitään armoa, joten hän ei voinut käsittää Tartsanin hänelle välinpitämättömästi osoittamaa armoa. Phobegin verestävät silmät katselivat pitkin areenaa mitään erityistä kohdetta etsimättä. Ei sieltä löytyisi myötätuntoa, ei armoa, eikä yhtään ystävää. Voitetulle ei sellaisia löytynyt. Häntä kiehtoi roskajoukon kiihkoinen verenhimo. Muutama minuutti sitten väkijoukko oli yllyttänyt häntä. Nyt se tuomitsi hänet kuolemaan. Hänen katsensa saavutti kuninkaallisen aition, kun Erot kumartui pitkälle ulos ja huusi alapuolella seisovalle Tartsanille. Tapa hänet, mies. Se on kuningattaren käsky. Phobegin katse siirtyi apinamiehen hahmoon, ja hän ponnistautui viimeiseen yritykseen viivyttääkseen väistämätöntä kohtaloaan. Hän tiesi tavanneensa voimakkaampansa, ja hänen oli pakko kuolla, kun toinen niin halusi, mutta itsesuojeluvaisto pakotti häntä puolustamaan itseään, vaikkapa toivottomasti. Apinamies katsahti kuningattaren suosikkiin. Tartsan tappaa vain sen, jonka haluaa tappaa. Hän puhui hiljaisella äänellä, joka kuitenkin kantautui kuninkaalliseen aitioon. En tapa Phobegia. Senkin hullu, huusi Erot. Etkö käsitä, että se on kuningattaren toivomus? Että se on kuningattaren käsky, jota on toteltava kuoleman uhalla? Tapa tuo mies. Jos kuningatar tahtoo, että mies tapetaan, lähettäköön sinut tekemään sen. Hän on sinun kuningattaresi eikä minun. Apinamiehen äänessä ei ollut pelkoa eikä kunnioitusta. Erot näytti kauhistuneelta. Hän vilkaisi kuningattaren ja kysyi, keskenkö vartioston surmaamaan tuon hävyttömän villin. Nemonen ravisti päätään. Hänen kasvojensa ilme oli selittämätön, mutta hänen silmissään paloi outo tuli. Me lahjoitamme kummallekin henkensä, hän sanoi. Päästä Phobeg vapaaksi ja tuu se toinen luokseni palatsiin. Sitten hän nousi merkiksi, että kilpailut olivat päättyneet. Monen kilometrin päässä leijonain kentästä etelään, Onttarin laaksossa, muuan leijona kuljeskeli levottomasti aivan metsän reunan sisäpuolella. Se kulki nopeasti ensin yhteen suuntaan ja sitten toiseen. Sen liikkeet olivat epämääräisen vaihtelevia. Välistä se painoi kuononsa lähelle maata. Välistä se taas nosti sen ilmaan ikään kuin etsien jotakin tai jotakuta. Kerran se nosti päänsä ja kohotti suuren äänensä karjuntaan, joka järisytti maata ja pelotti karkuun Manu Apinan veljineen ja sisarineen. Kaukaa kuului urosnorsun toitotus. Sitten hiljaisuus laskeutui jälleen viidakkoon. 10. luku. Kuningattaren palatsissa. Joukko tavallisia sotilaita aliupseerin komentamina oli saattanut Tartsanin stadionille, mutta hän palasi kaupunkiin ylimysten seurassa. Useita jalosukuisia oli kerääntynyt hänen ympärilleen heti, kun Nemonen käsky oli vihjaissut heille, että tästä muukalaisesta saattoi tulla kuninkaallinen suosikki. He onnittelivat häntä voiton johdosta, ylistivät hänen kykyjään ja esittivät lukemattomia kysymyksiä seuratessaan häntä pois areenalta. Luiskan yläpäässä tuli vielä eräs ylimys häntä puhuttelemaan. Se oli Gemnon. Kuningatar on määrännyt minut saattamaan sinut kaupunkiin ja pitämään sinusta huolta, hän selitti. Tänä iltana vien sinut kuningattaren luo palatsiin, mutta sitä ennen sinun täytyy saada kylpeä ja levätä, ja uskon, että kunnon ruoka maistuu sinulle vankilamuunan jälkeen, jota viime aikoina olet syönyt. Olen iloinen, kun saan kylvyn ja hyvää ruokaa, Tartsan vastasi, mutta en minä lepoa tarvitse. Enhän ole tehnyt muuta kuin levännyt monta päivää. Mutta olethan juuri selvinnyt kauheasta taistelusta henkesi edestä, Gemnon huudahti. Olet varmasti väsynyt. Tartsan kohautti leveitä olkapäitään. Ehkä sinun olisi parempi pitää huolta Phobegista. Hän on se, joka lepoa tarvitsee. Minä en ole väsynyt.
Gemnon nauroi. Phobeg saa kiittää onneaan, että on elossa. Hän saa pitää itse huolen itsestään. He kulkivat nyt kaupunkia kohti. Muut ylimykset olivat liittyneet omiin seurueisiinsa tai jääneet jälkeen. Gemnon ja Tartsan olivat yksin, mikäli voi sanoa kahden henkilön olevan yksin, kun heitä ympäröi hälisevä väkijoukko, jonka halki aseistetut joukkueet ja leijonan vetämät vaunut hitaasti raivasivat tiensä. Tartsanin lähellä olevat ihmiset puhuivat hänestä innokkaasti, mutta ylimysten vuoksi he pysyivät hänestä erillään. He arvostelivat hänen jättiläisvoimiaan ja hänen lihastensa pettävää ulkonäköä, sillä niiden joustava muotokauneus ei juuri ilmaissut sitä valtavaa voimaa, joka kätkeytyi viidakon valtiaan teräsjäntereisiin. Sinä olet nyt suosiossa, Gemnon huomautti. Muutamia minuutteja sitten he huusivat Phobekille, että hän tappaisi minut, Tartsan muistutti. Olen todella hämmästynyt, kun he nyt ovat niin ystävällisiä, Gemnon huomautti. Sinä petit heidät. He eivät saaneetkaan nähdä kuolemaa, joka on ainoa asia, jota he hartaasti toivovat näkevänsä, kun he menevät stadionille. Siitähän he pääsymaksunkin maksavat. Lisäksi useimmat heistä menettivät rahaa lyömällä vetoa Phobekin puolesta. Mutta niiden, jotka voittivat, luulisi rakastavan sinua, sillä he voittivat paljon. Vetohan oli 101 vastaan Phobekin puolesta. Mutta ylimyksillä on eniten syytä kantaa kaunaa sinua kohtaan, Gemnon jatkoi nauraa virnistään. Monet heistä menettivät koko omaisuutensa. Nemonen lähimmät hovimiehet joutuvat aina lyömään hänen kanssaan vetoa. Luulessaan, että Nemonen löysi vetoa Phobekin puolesta, he löivät yleisön keskuudessa suuria voittoja hekin Phobekin puolesta voidakseen auttaa Nemonea voittamaan aikaisemmin häviämänsä summat. Sitten Nemone tahtoikin välttämättä lyödä vetoa sinun puolestasi, ja heidän täytyy sijoittaa yhä enemmän rahaa Phobekkiin. 10 miljoonaa drakmaa Nemonen 100 000 vastaan. Arvioin, että tuo pieni ryhmä menetti lähes 20 miljoonaa drakmaa. Ja Nemone voitti 10 miljoonaa, kysyi Tartsan. Niin voitti, ja se voi olla syynä siihen, että olet nyt elossa. Miksi en olisi elossa? Sinä nolasit kuningattaren. Tuhansien ihmisten nähden sinä kieltäydyt tottelemasta hänen selvää käskyään. 10 miljoonaa drakmaakaan ei pysty hyvittämään sitä. Ehkä on jokin muukin syy, miksi Nemone säästi henkesi. Ehkä hän miettii sinulle kuolintavan, joka antaa hänelle suuremman tyydytyksen. Tunnen Nemonen siksi hyvin, että en voi uskoa hänen antavan sinun elää. Hän ei olisi Nemone, jos hän antaisi anteeksi niin vakavan majesteettiutensa loukkauksen. Phobek aikoi tappaa minut, Tartsan muistutti häntä. Mutta Nemone ei ole Phobek. Nemone on kuningatar. Ja mitä? Gemnon kohautti olkapäitään. Ajattelin ääneen ja se on paha tapa sellaiselle, joka haluaa elää. Epäilemättä saat elää kyllin kauan, että opit tuntemaan hänet paremmin kuin nyt. Ja silloin voit ajatella itse puolestasi, mutta älä tee sitä ääneen. Menetitkö paljon lyödessäsi vetoa Phobekin puolesta? Tartsan kysyi. Minähän voitin. Löin vetoa sinun puolestasi. Tapasin erään erotin orjista, joka oli lähetetty sijoittamaan isäntänsä rahaa Phobekiin, ja löin vetoa koko summaa vastaan. Ymmärrätän, että olin nähnyt sinua enemmän kuin muut jalosukuiset ja uskoin, että sinulla oli mahdollisuus. Löin vetoa älykkyytesi ja nopeutesi puolesta Phobekin voimaa, typeryyttä ja kömpelyyttä vastaan, mutta minäkään en voinut kuvitella, että olisit voimakkaampi kuin hän. Ja suhdeluku oli hyvä. Gemnon hymyili. Liian hyvä, että sitä olisi kannattanut jättää ottamatta huomioon. Se oli mitä viisainta peliä. Mutta en voi ymmärtää Nemonea. Hän on kova vedonlyöjä, mutta ei mikään kunnon peluri. Hän sijoittaa rahansa aina suosikkiin ja auta armias, jos tämä ei voita. Naisen vaisto, ehdotti apinamies. En usko. Nemone on liian käytännöllinen ja laskelmoiva toimijakseen vain vaistonsa varassa. Kyllä hänellä oli jokin muu syy, mutta mikä se oli, sen tietää hän vain itse.
Nuo salaiset syyt pelastivat henkesi tänään, tai pitäisikö sanoa, antoivat sinulle jatkoaikaa. Minä tapaan hänet tänä iltana, Tartsan sanoi, ja epäilemättä uhmaan häntä jälleen. Niin olen näköjään tehnyt kummallakin kerralla, kun olen tavannut hänet. Älä unohda, että hän käytännöllisesti katsoen tuomitsi sinut kuolemaan ensimmäisestä loukkauksesta, Gemnon muistutti häntä. Sillä kertaa hän oli varma, että Fobek tappaisi sinut. Sinun sijassasi välttäisin ärsyttämästä häntä. Kaupunkiin saavuttaessa Gemnon vei Tartsanin palatsissa omaan asuntoonsa. Siihen kuului makuuhuone kylpyineen sekä olohuone, jonka hän jakoi erään toisen upseerin kanssa. Tartsan näki siellä nuo tavanmukaiset koristukset, aseita, kilpiä ja täytettyjä päitä, sekä lisäksi nahalle maalattuja kuvia. Kirjoja ei näkynyt, eikä muitakaan painotuotteita. Kirjoitusneuvoja ei myöskään näkynyt huoneessa. Hän halusi kysellä Gemnonilta tätä asiaa, mutta huomasi, ettei tämä tuntenut ainoatakaan sanaa, joka koski kirjoittamista tai kirjoitettua puhetta. Kylpyhuone kiinnosti apinamiestä. Amme oli poltetusta savesta tehty jonkinlainen arkku, ja hanat olivat ilmeisesti kauttaaltaan täyttä kultaa. Gemnonilta hän sai tietää, että vesi tuli melkoisen kookkaita saviputkia myöten kaupungin itäpuolella olevilta vuorilta vesisäiliöihin, joista sitä jaeltiin kaikkialle Katnin kaupunkialueelle. Gemnon kutsui orjan laittamaan kylvyn valmiiksi, ja kun Tartsan oli kylpenyt, ateria odotti häntä olohuoneessa. Hänen syödessään ja Gemnonin keskustellessa hänen kanssaan muuan nuori ylimys tuli huoneistoon. Hänellä oli kapeat kasvot ja jokseenkin epämiellyttävät silmät, eikä hän ollut liiemmälti sydämellinen, kun Gemnon esitteli hänet Tartsanille. Xerstle ja minä olemme asuintovereita, Gemnon selitti. Olen saanut käskyn muuttaa, Xerstle tiuskaisi. Mitä varten, Gemnon kysyi. Tehdäkseni tilaa tälle ystävällesi, vastasi Xerstle happamesti ja meni huoneeseensa mumisten jotakin orjista ja villi-ihmisistä. Hän ei tunnu olevan mielissään, Tartsan huomautti. Mutta minä olen, Gemnon vastasi hiljaa. Xerstle ja minä emme ole tulleet keskenämme hyvin toimeen. Meillä ei ole mitään yhteistä. Hän on erotin ystäviä ja ylennettiin aikahyppäyksillä sen jälkeen, kun erotista oli tullut Nemonen suosikki. Hän on kaivosten esimiehen poika. Jos hänen isänsä olisi ylennetty, niin hän olisi ollut kunniaksi ylhäisölle, sillä hän on suuremmoinen mies, mutta Xerstle on oikea rotta, kuten ystävänsä erotkin. Siitä, mitä olen kuullut ylhäisystänne, Tartsan sanoi, olen käsittänyt, että ylhäisiä on kahta luokkaa, ja ensimmäisen luokan jäsenet suhtautuvat halveksuen toiseen luokkaan, vaikka alemman luokan mies voi olla korkeammassa virassa kuin monet edellisen luokan. Emme me katso heitä halveksuen, jos he ovat arvonsa ansaitsevia, Gemnon vastasi. Vanha aatelisarvo, Katnen leijonamiehet, on perinnöllinen. Toinen luokka on vain sen henkilön elinaikainen, joka on saanut arvonsa valtaistuimen erityisenä suosion osoituksena. Ainakin erässä mielessä se on asianomaiselle suurempi kunnia kuin perinnöllinen aateluus, koska se on usein ansiosta saatu arvonmerkki. Minä olen aatelinen syntymän oikusta. Jos en olisi syntynyt aateliseksi, en olisi luultavasti koskaan sellaiseksi päässyt. Olen leijonamies, koska isänikin oli. Minulla on lupa omistaa leijonia, koska joskus ikimuistoisina aikoina joku esi-isäni ohjasi kuninkaan leijonia taisteluissa. Mitä erot on tehnyt saadakseen tämän jalouden tunnustuksen, apinamies tiedusteli. Gemnon virnisti. Hänen suorittamansa palvelukset, mitä ne nyt sitten lienevätkin, ovat olleet yksityisluontoisia. Hän ei koskaan ole palvellut valtiota ansiokkaasti. Jos hänellä on jokin ansiokkuus, niin se on se, että hän on oikea imarteliain prinssi, liehakoitsijain kuningas. Kuningattarenne näyttää liian älykkäältä naiselta antaakseen imartelun hämätä itseään. Sellaista ihmistä ei olekaan. Eläinten joukossa ei ole liehakoitsijoita. Mitä sinä sillä tarkoitat? Gemnon kysyi.
Erot on melkein eläin. Sinä halvennat eläimiä. Oletko ikinä nähnyt leijonaa, joka liehittelee toista olentoa saavuttaakseen suosiota? Mutta eläimet ovatkin toisenlaisia. Niin ovat. Ne ovat antaneet ihmisen pitää kaiken halpamaisuutensa. Sinulla ei ole kovin korkeaa käsitystä ihmisistä. Kenelläkään ei voi olla, joka vertailee heitä eläimiin ja pystyy ajattelemaan. Olemme sitä, miksi olemme syntyneet. Jotkut ovat eläimiä, jotkut ihmisiä ja jotkut ihmisiä, jotka käyttäytyvät kuin eläimet. Mutta Luojan kiitos, ei ole olemassa eläimiä, jotka käyttäytyvät kuin ihmiset, vastasi Tartsan hymyillen. Xerxle tuli huoneestaan ja keskeytti heidän juttelunsa. Olen koonnut tavarani, hän sanoi. Lähetään kohta orjan hakemaan ne. Hänen käytöksensä oli lyhyt sanaista ja töykeää. Gemnon vain nyökkäsi myöntymyksensä osoitukseksi ja Xerxle lähti. Hän ei näytä tyytyväiseltä, Tartsan sanoi. Xarator hänet periköön, Gemnon huudahti. Vaikka hänestä olisi kyllä enemmän hyötyä leijonien ruokana, ja hän lisäsi kuin tarkemmin ajateltuaan, jos ne viitsisivät syödä häntä. Sinun omat leijonasiko, Tartsan tiedusteli. Tietenkin, olen leijonamies ja minulla täytyy olla leijonia. Aatelus velvoittaa. Jokaisella leijonamiehellä täytyy olla omia sotaleijonia, voidakseen taistella kuningattaren joukoissa. Minulla on 5. Rauhan aikana käytän niitä metsästämiseen ja kilpaajoihin. Ainoastaan kuninkaallisilla ja leijonamiehillä on lupa omistaa leijonia. Aurinko oli laskemassa leijonan kentän läntistä laitaa renustavien vuorten taakse. Huoneeseen tuli orjatuuden sytytettyä tervapataa, jonka hän ripusti katosta riippuvaan ketjuun. On illallisen aika, ilmoitti Gemnon ja nousi seisomaan. Minä olen jo syönyt, Tartsan vastasi. Tule silti mukaan. Sinusta voi olla mielenkiintoista tavata palatsin muita ylimyksiä. Tartsan nousi. Hyvä on, hän sanoi ja seurasi Gemnonia ulos huoneistosta. 40 ylimystä oli kokoontunut palatsin pääkerroksen isoon ruokasaliin, kun Gemnon ja Tartsan tulivat sisälle. Siellä oli Tomos sekä Erot ja Xerxle. Useita muitakin Tartsan muisti nähneensä aikaisemmin joko neuvoston huoneessa tai stadionilla. Heidän saapuessaan seurue vaikeni äkisti, ikään kuin miehet olisi keskeytetty, kun he juuri puhuivat joko Tartsanista tai Gemnonista. Tämä on Tartsan, Gemnon ilmoitti esittelyksi johdattaessaan apinamiehen pöydän ääreen. Pöydän päässä istuva Tomos ei näyttänyt tyytyväiseltä. Erotin kasvoilla oli ilkeä virnistys. Hän puhui ensimmäiseksi. Tämä pöytä on tarkoitettu ylimyksille eikä orjille. Oman kyvykkyytensä ansiosta ja hänen majesteettinsa kuningattaren armosta tämä mies on täällä minun vieraanani, sanoi Gemnon rauhallisesti. Jos jollakulla vertaisellani on huomattomista hänen läsnäolostaan, keskustelen mielihyvin asiasta miekoin. Ja sitten hän kääntyi Tartsanin puoleen. Koska tämä mies istuu pöydässä minun arvoisteni ylimysten seurassa, pyydän anteeksi sitä vihjausta, joka sisältyy hänen sanoihinsa. Toivon, ette ole loukkaantunut. Voiko shakaali loukata leijonaa, kysyi apinamies. Seurustelun kannalta katsottuna ateria ei ollut täysin onnistunut. Erot ja Xerxle kuiskailivat yhdessä. Tomos ei puhunut, vaan syventyi uutteraan syömisen touhuun. Useat Gemnonin ystävistä ottivat Tartsanin mukaan keskusteluun. Pari heistä vaikutti miellyttäviltä, mutta toiset olivat jotenkin alentuvaisia. Ehkä he olisivat yllättyneet ja heidän asenteensa Tartsania kohtaan olisi ollut erilainen, jos he olisivat tienneet, että heidän vieraansa oli englantilainen aatelismies. Mutta toisaalta se ehkä ei olisi vaikuttanut heihin paljoakaan, koska kukaan heistä ei ollut ikinä kuullutkaan Englannista. Tartsan ei kuitenkaan ruvennut heitä valistamaan. Hänellä oli yhdentekevää, mitä he ajattelivat, ja niin ateria jatkui keskustelun useasti katketessa.
Kun Tomus nousi pöydästä ja muutkin olivat vapaat lähtemään, Gemnon vei Tartsanin kuningattaren huoneistoon. Käytyään ensin itse omassa huoneistossaan pukemassa päälleen hienomman asepaidan, kypärän ja varusteet. Älä unohda polvistua, kun astumme kuningattaren eteen, Gemnon varoitti. Äläkä puhu ennen kuin hän puhuttelee sinua. Muuan ylimys otti heidät vastaan pienessä etuhuoneessa, jonne hän jätti heidät mennessään ilmoittamaan heidän saapumisestaan kuningattarelle. Siinä odotellessa Gemnonin silmät tarkkailivat kookasta muukalaista, joka seisoi hänen vieressään rauhallisena. Eikö sinulla ole hermoja ollenkaan, hän kysyi sitten. Mitä tarkoitat, apinamies kysyi. Olen nähnyt urheimpienkin sotureiden vapisevan, kun heidät on kutsuttu Nemonen eteen, selitti hänen toverinsa. En ole koskaan vapissut. Kuinka se tehdään? Ehkä Nemone opettaa sinut vapisemaan. Ehkä, mutta miksi minä vapisisin mennessäni sinne, jonne shakaali voi mennä vapisematta? En ymmärrä, mitä sinä tuolla tarkoitat, Gemnon sanoi ihmetellen. Erot on tuolla sisällä. Gemnon veti suunsa nauruun. Mutta mistä sinä sen tiedät, hän kysyi. Tiedänpä hän vain. Hän ei katsonut tarpeelliseksi selittää, että hänen herkät sieraimensa olivat ylimyksen avatessa oven vainunneet kuningattaren suosikin hajujäljen. Toivottavasti ei, sanoi Gemnon huolestuneen näköisenä. Jos hän on siellä, niin tämä voi olla ansa, josta et ikinä selviä elävänä. Kuningatarta voi pelätä, mutta ei shakaalia. Kuningatarta minä ajattelinkin. Ylimys palasi etuhuoneeseen. Hän nyökkäsi Tartsanille sanoen, hänen majesteettinsa ottaa sinut nyt vastaan. Sinä, Gemnon, voit mennä. Läsnäoloasi ei tarvita. Sitten hän kääntyi apinamiehen puoleen vielä kerran. Kun avaan oven ja ilmoitan sinut, astu huoneeseen ja polvistu. Jää polvillesi, kunnes kuningatar käskee sinun nousta. Äläkä puhu ennen kuin hänen majesteettinsa on puhutellut sinua. Kuulitko? Kyllä kuulin, Tartsan vastasi. Avaa ovi. Gemnon kuuli tämän ollessaan lähdössä etuhuoneen toisesta ovesta ja hymyili. Mutta hovimies ei hymyillyt. Hän rypisti kulmiaan. Pronssinruskea jättiläinen oli puhunut hänelle käskevässä sävyssä. Mutta hovimies ei voinut sille mitään, joten hän avasi oven. Mutta hän onnistui jollakin lailla kostamaan sen tai ainakin luuli onnistuneensa. Orja Tartsan, hän ilmoitti kovalla äänellä. Viidakon valtias meni viereiseen huoneeseen, kulki sen keskustaan ja seisoi siinä suorana katsellen äänettömästi Nemonea. Hän ei polvistunut. Kuningatar nojasi leposohvan pöyheisiin pieluksiin ja erot seisoi sohvan jalkopäässä. Kuningatar katseli Tartsania tummilla silmillään ilmettäkään muuttamatta, mutta erot irvisti vihaisesti. Polvistu senkin hölmö, hän komensi. Hiljaa, Nemone käski. Täällä annan minä määräykset. Erot punastui ja sormeli miekkansa kultaista kahvaa. Tartsan ei puhunut eikä liikkunut, eikä siirtänyt katsettaan Nemonen silmistä. Vaikka hän oli ennenkin pitänyt kuningatarta kauniina, hän nyt totesi, että Nemone oli vielä ihanampi kuin hän oli uskonut kenenkään naisen voivan olla. En tarvitse sinua enää tänä iltana, erot, sanoi Nemone. Voit mennä nyt. Erot kalpeni ja punastui sitten vahvasti. Hän aikoi puhua, mutta näki sitten paremmaksi vaieta. Hän perääntyi ovelle, suoritti kumarruksen laskeutuen toiselle polvelleen, nousi ja lähti.